Opetushallitus on valmistanut tämän lyhyen videon, sillä haluamme tukea kansainvälisten hankkeiden suunnittelijoita ja toteuttajia vähentämään toiminnan hiilijalanjälkeä ja muita ympäristövaikutuksia. Tervetuloa mukaan matkalle, jossa esittelemme keinoja vähentää kansainvälisen yhteistyön ympäristövaikutuksia. Kansainvälisyysosaaminen on nykymaailmassa entistä tärkeämpää. Kansainvälisyystaidot auttavat avartamaan maailmankuvaa, tuottavat uudenlaisia näkemyksiä ja lisäävät empatiakykyä. Näitä taitoja voidaan opetella niin kotimaassa kuin ulkomailla. Hyvin suunniteltu kansainvälinen yhteistyö kehittää osallistujien tärkeitä avaintaitoja. Yhteistyö tuo myös uusia näkökulmia ja ideoita organisaatioiden kehittämiseen. Lisäksi on hyvä muistaa, että ympäristöongelmat ovat globaaleja ja niiden ratkaisut edellyttävät kansainvälistä yhteistyötä ja kansainvälistä osaamista. Toisaalta kansainvälinen yhteistyö aiheuttaa negatiivisia ympäristövaikutuksia, muun muassa matkustaminen, etäkokoukset ja tapahtumien järjestäminen aiheuttavat kasvihuonekaasupäästöjä ja kuluttavat luonnonvaroja. Tällä videolla kerromme, miten näitä vaikutuksia voi vähentää. Ensin kuitenkin lyhyt kertaus siitä, mistä kestävyyskriisissä on kyse. Ilmasto on lämmennyt 1800-luvun lopusta globaalisti yli 1 asteen ja Suomessa yli 2 astetta. Hiilidioksidipitoisuus on korkeammalla kuin koskaan ihmiskunnan historiassa ja nykymenolla lämpötilan odotetaan nousevan globaalisti noin 3 astetta. Mitä enemmän lämpötila nousee, sitä suurempia vaikutuksia sillä on ruokaturvaan, elinoloihin ja luonnon monimuotoisuuteen. Jo nyt äärisääilmiöt ovat lisääntyneet, kuten olemme huomanneet eri puolilla maapalloa yleistyvistä helleaalloista, kuivuudesta, rankkasateista ja myrskyistä. YK:n alainen kansainvälinen ilmastopaneeli IPCC on raporteissaan tuonut esille ongelman laajuutta. Tässä kuvassa näkyy, mitä seurauksia ilmastonmuutoksesta on jo ollut maalla, merellä, ilmakehässä sekä lumi- ja jääpeitteissä. Osa muutoksista on peruuttamattomia vuosisatojen tai vuosituhansien ajan. IPCC:n viesti on selvä: meidän on toimittava nyt, ennen kuin on liian myöhäistä. Kuinka paljon päästöjä sitten täytyisi vähentää? Sitran vuoden 2023 laskelmien mukaan keskivertosuomalaisen hiilijalanjälki on noin 9600 kilogrammaa hiilidioksidiekvivalenttia vuodessa. Isoimmat yksittäiset päästölähteet ovat liikenne ja matkailu sekä ruokailu. Liikkuminen kattaa kokonaispäästöistä 37% ja ruokailu 23%. Jotta omalta osaltamme mahdollistaisimme globaalin lämpötilan nousun rajoittamisen 1,5 celsiusasteeseen, meidän jokaisen pitäisi vähentää ilmastopäästöjämme lähes 75% nykyisestä tasosta vuoteen 2030 mennessä ja kokonaisuudessaan 90% nykyisestä vuoteen 2050 mennessä. Nämä tavoitteet huomioiden on selvää, että päästöjen vähentämistä joudutaan tekemään kaikilla elämän osa-alueilla. Luonnon monimuotoisuus heikkenee myös nopeasti, ja sillä voi olla arvaamattomia seurauksia. Muun muassa yhä useampi pölyttäjälaji on ajautumassa kohti sukupuuttoa, millä on kauaskantoisia seurauksia sekä luonnolle että ihmiselle. Sukupuuttoon kuolee lajeja nykyisin 100–1000 kertaa nopeammin kuin viimeisten miljoonien vuosien aikana. Luontokato johtuu luonnonvarojen ylikulutuksesta. Tilanne vaarantaa ihmiskunnan hyvinvoinnin, terveyden, talouden ja turvallisuuden. Koko maapalloa uhkaava tila on edelleen mahdollista pysäyttää. Mitä sitten voimme tehdä toisin? Seuraavaksi tarkastelemme, miten voimme vähentää kasvihuonekaasupäästöjä ja luonnonvarojen ylikulutusta. Video on tehty erityisesti kansainvälisten hankkeiden suunnittelijoille ja toteuttajille, mutta samat keinot sopivat myös moneen muuhun toimintaan. Kun haluat toimia ympäristövastuullisemmin, vähennä matkustamista. Jos esimerkiksi hankkeissanne mietitään tapaamista, kannattaa harkita tarkkaan, milloin todella on tarve tavata kasvokkain ja milloin asian voisi hoitaa etätapaamisella.
Kasvokkain tapaaminen kumppaneiden kanssa on tietenkin myös tärkeää, joten jos päädyt matkustamaan, matkusta lentämisen sijaan junalla, bussilla tai kimppakyydillä. Juna on selkeästi ekologisin vaihtoehto, kun taas laivojen päästöissä on suuria eroja. Kannattaakin valita mahdollisimman vähäpäästöinen laiva ja jatkaa matkaa junalla, kun haluat pienentää matkustamisen hiilijalanjälkeä. Maata pitkin matkustaminen on itsessään kokemus ja matkan voi käyttää hyödyksi ja tehdä matkustamisesta mukavaa eri tavoin. Jos on liian vaivalloista matkustaa kokonaan junalla, mene junalla vain toiseen suuntaan tai osa matkasta, silläkin on vaikutusta päästöihin. Kun lennät, ota suora lento ilman välilaskuja ja tarvittaessa jatka matkaa kohteeseen junalla tai bussilla. Jos mahdollista, valitse potkurikone suihkukoneen sijaan, sillä se on vähäpäästöisempi vaihtoehto. Myös matkatavaroiden paino vaikuttaa päästöihin. Myös valinnoilla ulkomaanjakson aikana on väliä. Valitse ulkomailla ollessa majoitus läheltä tapahtumapaikkaa tai vaihtokohdetta, jolloin on helppoa liikkua kävellen, pyörällä tai julkisilla kulkuvälineillä. Tavaroiden ja palveluiden kulutuksen on arvioitu muodostavan noin 26% suomalaisten kotitalouksien kulutusmenojen hiilijalanjäljestä. Kiinnitä siis myös ulkomailla ollessasi huomiota kuluttamiseen. Suosi esimerkiksi lainaamista ja vuokraamista uuden ostamisen sijaan. Jos hankit uutta, hanki kestävää, uudelleenkäytettävää tai kierrätettävää. Mahdollisuudet kierrättää vaihtelevat maittain, ota siis selvää paikallisista käytännöistä. Tutustu mahdollisuuksien mukaan majoituspaikkojen vastuullisuuteen ja valitse ekologisin vaihtoehto. Yhteismajoitus on mahdollisuus tutustua uusiin ihmisiin ja paikalliseen kulttuuriin, mutta myös vähentää asumisen päästöjä. Yhteisasuminen mahdollistaa myös tavaroiden jakamisen, jolloin kaikkea ei tarvitse hankkia omaksi. Kun olet järjestämässä tapahtumaa, mieti tapahtuman tavoitteen perusteella, tarvitaanko lähitapaamista vai voisiko tapahtuman järjestää etänä. Jos tavoitteena on verkostoitua tai käynnistää yhteistyötä, kasvokkain tapaaminen on paikallaan. Harkitse tarkkaan etenkin alle vuorokauden kestävien lähitapahtumien järjestämistä. Osallistaminen ja dialogi onnistuvat mainiosti myös verkossa järjestettävissä tapahtumissa, tosin ne vaativat järjestäjältä digifasilitointitaitoja. Muistathan, että kun järjestät lähitapahtuman, valitset tapahtumapaikka hyvien kulkuyhteyksien varrelta eli sellaisesta paikasta, joka on helppo saavuttaa julkisilla kulkuneuvoilla. Voit antaa osallistujille valmiiksi selkeät ohjeet siitä, mitä kulkuvälineitä he voivat käyttää. Näin helpotat julkisen liikenteen valitsemista oman auton tai taksin sijaan. Ideaalisinta olisi, jos tapahtumapaikka olisi lähellä rautatie- tai linja-autoasemaa. Näin osallistujat voivat halutessaan kävellä asemalta kokouspaikalle. Muista myös huomioida kestävät valinnat tapahtuman ruokatarjoiluissa. Vältä mahdollisuuksien mukaan tulostettujen materiaalien jakamista. Voisitko jakaa materiaalit jo ennakkoon tai verkon välityksellä? Ohjelman voi myös laittaa näkyviin tapahtumapaikan seinänäytöille. Messuilla ja seminaareissa jaetaan usein pientä jakotavaraa kuten kyniä, lehtiöitä, heijastimia tai muuta sellaista. Jakotavaroiden osalta harkitse, onko tavara ehdottoman tarpeellinen ja välttämätön, vai onko se vain totuttu tapa. Jos osallistuja nakkaa tavaran tapahtuman jälkeen suoraan roskiin, luonnonvaroja on tuhlattu täysin turhaan. Mieti, voisitko sen sijaan jakaa osallistujille jotain syötävää tai aineetonta mukaan viemistä. Ruoantuotanto on maailmanlaajuisesti merkittävä kasvihuonekaasujen aiheuttaja. Arviointitavasta riippuen liha- ja maitotuotteet aiheuttavat ruoan päästöistä 50–80%. Korvaa eläinperäisiä tuotteita kasvispohjaisilla tuotteilla ja suosi lähellä tuotettua ja sesonkiruokaa. Kiinnitä huomiota myös ruokahävikkiin. Suomalaisen kuluttajan ruokahävikki on keskimäärin 20–25 kiloa vuodessa. Tilaat tarjottavat todellisen tarpeen mukaan. Huomioi kestävät valinnat muutenkin ruokatarjoiluissa. Vältä kertakäyttöastioita ja muovipulloja. Juomat voi tarjoilla myös kannuista.
Ilmastoystävällisempi ruoka on mahdollisuus tutustua myös paikalliseen ruokakulttuuriin. Kasvisruoka, lähiruoka ja parhaillaan sesongissa oleva ruoka säästävät usein myös rahaa ja ovat hyväksi terveydelle. Erilaisten sovellusten kautta voi myös ostaa hävikkiruokaa ravintoloista. Euroopan unionin tasolla julkisten hankintojen arvo on yli 2 miljardia euroa vuodessa. Hankkeissa tehtävät hankinnat ovat osa julkisten hankintojen kokonaisuutta. Koska julkisten hankintojen suuruusluokka on massiivinen, on siinä myös valtava mahdollisuus isojen muutosten ja kestävämpien vaikutusten saavuttamiseen. Kestävämpiä valintoja tekemällä luomme kysyntää kestävämmin tuotetuille tuotteille ja palveluille. Samalla vähennämme ympäristölle haitallisempien tuotteiden ja palveluiden kysyntää. Kun kuluttajien ostokäyttäytyminen muuttaa se vähitellen myös yritysten tuotesuunnittelua ja tuottamisen kannattavuutta kestävämpään suuntaan. Kestävämpien hankintojen tekemisen tärkein vaihe on suunnittelu, jossa kannattaa hyödyntää 3 R:n periaatetta reuse, recycle eli vähennä, uudelleenkäytä ja kierrätä. Hankinnan tärkein vaihe onkin miettiä, onko hankinta ehdottoman tarpeellinen ja välttämätön. Mikäli hankinta todetaan välttämättömäksi, tarkastele silti tuotteen käytettävyyttä ja käyttöikää kriittisesti. Tuotteen tulisi olla toisen henkilön uudelleen käytettävissä alkuperäiseen tai johonkin toiseen käyttötarkoitukseen vielä silloinkin, kun alkuperäinen omistaja on päättänyt luopua siitä. Huomioi tuotteen hankinnassa myös valmistusmateriaali ja se, onko tuote kaikkine osineen kierrätettävissä, kun se saavuttaa käyttöikänsä pään. Raaka-aineiden hankintaan sekä materiaalien ja tuotteiden valmistukseen kuluu aina energiaa. Vaikka uusiutuvien energioiden tuotanto on Suomessa kovassa nosteessa, kaikkialla maailmassa näin ei ole. Suuri osa globaalista energiasta tuotetaan edelleen fossiilisia polttoaineita polttamalla. Materiaalien ja tuotteen tuotantomaalla on siis suuri merkitys, kun arvioit tuotteen ilmastovaikutuksia. Eurooppalaisessa yhteistyössä isompien lahjojen antamisen käytäntö näyttää olevan väistymässä. Sen sijaan muissa maissa, esimerkiksi monissa afrikkalaisissa kulttuureissa, lahjojen antamiseen kannattaa edelleen varautua. Silloin kun tilanne vaatii lahjan antamista, on tärkeää pohtia, millainen lahja on kuhunkin tilanteeseen sopiva. Perusperiaatteena hankintoja tehdessä kannattaa pitää tuttu 3 R:n periaate eli huomioi tuotteen hankkimisen todellinen tarve. Huomioi tuotteen käyttökelpoisuus ja pitkäikäisyys. Sekä huomioi tuotteen loppukierrätettävyys. Etenkin eurooppalaisessa yhteistyössä erityinen ruokalahja on monesti koettu helpoksi ja mieluiseksi. Oman paikkakunnan tai muiden suomalaisten pientuottajien tuotteiden valitseminen on monesti paitsi kestävämpi ratkaisu, myös kulttuurisesti mielenkiintoisempi vaihtoehto vastaanottajalleen. On edelleenkin hyvä muistaa, että lahjaa ei ole mielekästä antaa vain lahjan antamisen takia, vaan on hyvä pitää mielessä lahjan todellinen käytettävyys saajansa käsissä. Parhaassa tapauksessa harkittu ja kestävä lahja ilmentää kestävyysarvoja myös vastaanottajalleen ja levittää tietoa kestävämpien valintojen tärkeydestä kaikessa toiminnassamme. Digitalisaatio tarjoaa ratkaisuja, joilla on joko suoria tai epäsuoria ympäristöhyötyjä. Lisääntynyt käyttö kasvattaa kuitenkin energian ja materiaalien kulutusta, samoin digitaalisten laitteiden lyhyt käyttöikä lisää luonnonvarojen käyttöä. Digitaalinen talous ei siis ole aineetonta. Tieto- ja viestintätekniikkasektorin osuus maailman sähkönkulutuksesta on 4–10%. Elektroniikkajäte on maailman nopeimmin kasvava jätelaji, sen määrä kasvaa 7% vuodessa. 3–5% kaikista globaaleista päästöistä syntyi tieto- ja viestintätekniikan sektorilla. Digitaalisen sisällön, kuten datan siirron, käsittelyn ja tallennuksen, käyttövaiheen ilmastovaikutukset ovat monin paikoin suurempia kuin laitteiden valmistuksen ilmastovaikutukset. Tiesitkö, että 78% maailman internetliikenteestä on videoiden lataamista ja lähettämistä? Videot muodostavat siis todella suuren osan maailman digipäästöistä. Tässä keinoja digitalisaation negatiivisten ympäristövaikutusten pienentämiseksi.
Osta laite tarkasti harkiten ja käytä sitä mahdollisimman pitkään. Muista, että laitteita voi aina huoltaa ja korjata, jotta niiden käyttöikä jatkuu. Toimita tarpeettomaksi tulleet laitteet joko uusiokäyttöön tai kierrätykseen. Kiinnitä huomiota ruutuaikaan, kuinka kauan, miten ja missä tilanteissa käytät laitteita. Suosi kiinteää laajakaistaa ja sammuta laitteet, kun et tarvitse niitä. Suurissa etäkokouksissa voit pitää kameraa päällä vain silloin, kun puhut. Mieti, olisiko sinun mahdollista vähentää videoiden katselua ja lähettämistä. Tallenna vain tarpeelliset asiakirjat. Tässäkin kannattaa muistaa, että vähemmän voi olla enemmän. Tässä vielä kertauksena top 6 vinkit eli muistilista ympäristövastuulliseen hanketoimintaan. Matkusta viisaasti ja vihreästi. Vähennä päästöjä myös ulkomailla ollessasi. Tee tapahtumista vihreämpiä pienillä valinnoilla. Hanki harkiten. Huomioi kestävät valinnat ruokatarjoiluissa. Pienennä digipäästöjä. Kaikilla edellä mainituilla toimilla on paljon välittömiä myönteisiä vaikutuksia. Esimerkiksi maata pitkin matkustaminen tarjoaa monia oppimismahdollisuuksia, kun maat, kulttuurit, kielet ja ekologiset olosuhteet vaihtuvat. Samalla huomaat, että kauas on pitkä matka. Ulkomaanjaksolla voit tutustua toisen kulttuurin hyviin käytäntöihin ja tapoihin ja oppia uutta. Hyvä tapa edistää ympäristövastuullisuutta on aiheesta puhuminen ja hyvien käytäntöjen jakaminen. Samalla voi myös levittää tietoa oman maansa käytännöistä. Jaa kokemuksiasi. Pahin uhka planeetallemme on uskomus, että joku muu pelastaa sen. Miten saamme tarvittavan muutoksen aikaan? Kaikkien osallistujien ottaminen mukaan ruokaan, hankintoihin ja matkustamiseen liittyvään päätöksentekoon opettaa ymmärrystä ja vastuuta omien valintojen ja niiden ympäristövaikutusten välillä. Vaikka nämä asiat tuntuvatkin pieniltä, useasta pienestä vastuullisemmasta valinnasta muodostuu iso kokonaisuus. Pienten asioiden opettelu myös auttaa meitä pikkuhiljaa huomioimaan laajempia vastuullisuusnäkökulmia valinnoissamme. Tähdätään siihen, että jätämme maapallon asuttavaksi tulevillekin sukupolville.